Kysy vaan, että mitä se tarkoittaa, että purren nenäs? Eihän sellaista voi tehdä. No yritä etes. Sanoppas jätkä suoraan, oot sä edes koskaan yrittänyt? No en ole. No niin, siinä se nähtiin. Kato, ihmisen erottaa linnusta just se, että ihminen lannistuu pienistäkin vastoinkäymisistä. Kato, niinkin lähellä, kun sunkin nenäs sentäs on tota kyselyaukkoa, niin sä et edes yritä survoa nenää sinne. Se on kato vaan luonteen heikkoutta. Joo, mutta ei sillä ole mitään järkeä. Just niin. Siksi mä käskinkin sun yrittää. Sulla olis kato lahjoja. Tehän teette aina niitä uuden vuoden lupauksia. Tuliko tänä vuonna tehtyä sellaista? Se on vissi. Mä päätin, että mun pitäisi oppia Kiinaa. Ai niin? No pidittekö lupauksenne? Jep. No, paljonko opitte Kiinaa? No en kato yhtään. No nyt ne ymmärrä ollenkaan. Ai sä et ymmärrä. En todellakaan. Kuule, mä neuvon sua. Älä aina paljasta heti kohokohtaa. Olisit kato antanut meitä vähän aikaa arvuutella, että ymmärräksä vai et. Ja olisit sitten vasta sanonut, että sä et ymmärrä, ja jakanut palkinnot oikein vastanneiden kesken. Kato, siinä olisi sentään moni nikotelu hämmästyksestä. Kuulkaas nyt, pulaoho, minä en hyväksy lainkaan tuollaista. Että... Ai sä et hyväksy tämmöstä. No keksit sitten jotakin muuta. Pullistele vaikka hauislihaksia, että saataan kerrankin oikein nauraa. Haloo. Että kukaako täällä on puhelimessa? Kuule, viittiks aloittaa niin kuin alusta ja kysästä uudestaan, että mikä täällä on puhelimessa? Just niin. Kysy äkkiä tai tästä tulee sulle kunti yllätyshalpa puhelu. Kun tää luuri voi epähuomiossa putota sun korvaas.